Moi kaikille, täällä on Lili. Ja kuten tästä otsikosta voitte varmaan päätelläkin, mä sain mun vaihtopetsit postissa. Ja mä oon toivonut näitä kaikkia petsejä ihan sika pitkään, jopa tätä yllätyspetsiä. Okei, eli aloitetaan. Luetaan tää kirja vaikka ekaksi, mikä tässä on. Ja tässä lukee: moi, oli kiva vaihtaa. Joo, niin oli. Ja kysymyksiä. Ikä. Mä oon syksyllä 12. Monta petsiä. Varmaan jotain 40. En oo laskenut ja tiedän, niitä on ihan sika vähän. Kollie vs kokkeri. Ja musta tuntuu, että kokkeri, koska ne on vain ihania. T-sitruuna. Joo, kiitti ihan sikana. Ja sitten mennään vaikka näihin ekstroihin. Tämmönen pieni sinitarra. Sitten tämmönen luuta on ihan sika ihana. Mä keräilen näitä luukeksia. Sitten tämmönen ämpäri. Tosi kiva, koska mulla on lapia. Ja sitten harkka. Kiitos. Ja kirja siis tällaista. Mä oon toivonut ihan sikapitkään. Kiitti. Ja sitten tällainen rusetti. Tääkin on ihan sikasöpö. Tällainen. Sitten viimeinen, mutta ei todellakaan vähäisin. Meillä on tää läppäri. Tää on tosi niinku todella tulee käyttöön. Näin. Tällainen. Ihan sika. Kiitoksia. Mä oon kaivannut läppäriä tällaista. Ei itse tehtyä. Sitten huomasin vielä yhden ekstran ja se on tämä. Tää on todella söpö, tällainen koira. Tulee varmasti käyttöön kans pehmoleluna. Mutta nyt ekstratsikseen. Eli siis tää on se extra petsi ja tää on mun mielestä niinku aivan täydellinen extra petsi. Ja tää oikeastaan aivan mahtava. Mä oon toivonut tätä melkein aina. Ja siis tää on niin söpö, että oikeasti mä en kestä. Sitten tämä itse petsi. Ja siis tosiaan mä huomasin, että tämän pää liikkuu vähän erikoisesti. Mutta ei se haittaa, voihan sitä näinkin liikuttaa. Ja tää on vähän likainen, mutta mä saan varmasti putsattua osan pois. Mutta ei haittaa ja tää on muutenkin tosi ihana. Ja kaikkea, tää on ihan super ihana. Tossa oli noi petsit ja mä oikeasti rakastin noita ja rakastan vieläkin. Ja tää laatu on ihan surkea, koska mä en voinut kuvata ulkona. Siellä sato äsken, joten kiitos ja hei hei!